katsoa Dubrovskin näyttöä. Näitä kässä on myydyks. Pitäis varmaan lopetella. Pitää sä nyt saada jotain uutta ikkunaa. Anna ton olla. Ei se ole minkään arvone, jos ei sulla ole tekijätiedossa. Yksi hyvä kauppa vielä. Muuta en pyytäs. Ottasit sen vaan pariksi päiväksi. Niin sitä kukaan muu ota. Otto. Ei se mitään, en mäkään ois sua tuntenut. Etkä sotke täällä paikkoja. Okei, okei. Mä oon aika varma, että se on reppini. Ilja Reep, haista paska. Muutokauppa on huomenna ja pitäis päättää, että ostaako sen vai ei. Etä nyt enää tommoseen ryhdy. Ainoa tapa tehdä rahaa on sijoittaa. Entäs 6,5? Sextusen femhun. Sextusen femhun on herra siellä takana. Sulla on hieno poika. Siinä on ihan kauppias aineesta. Mitä ikinä muutenkaan tehnyt meidän hyväksi?